semmoiselta Jonne-laumalta siinä, että ei mitään rajaa. Tai siinä oli muutama Jonne siinä oli ja tollasta. Yhdessä kohdassa piti piästää, yksi oli semmonen joku naama oli semmonen muodokas ja puukotin sen alta pois. Toisen mä kuristin ja 2 mä hakkasin tolla jollakin, mikähän rautaputki se sitten olikaan, niin semmoisella rautaputkella hakkasin pari tyyppiä. Ja sitten huusin vaan, että nyt on turvallista tulla. Näin. Nyt ollaan kotiuduttu ja mut tunnistettiin tossa, kun mä kaupasta tulin. Ja tällaista tunnistetaan, kuka siinä kulkee. Yksi vaan soputtaa kavereitten kanssa, että niillä on 2 siinä menee siinä ja sormella osoittaa. Käänsin päätäni, niin ei voi tulla juttelemaan, ei voinut sanoa mitään, vaan suputtaa. Mutta ei se mitään, sellaista suputusta ainahan mahtuu. Ois vaikka jotain voinut sanoa, että morjesta tai jotain, mutta ei se sellaista.